varmasti. Onko se Aa, siinä on kunnolla. varmasti? Aa, tulee Oho. liekinheitin. Okei. Liekinheitin, ai saata. Älä polta sormia. Liekinheitin. En mä tiedä. Mä tiedän. Huomaatko, Maketoosi, tollain kävi. Tollain se Venäjäkin tekee. Nyt tuli No. pahamainen meille Siihen, kaikille, että että on Olli livessä. olisi niin herkkänahkainen. Sitä enempikin naurattaa tommonen, mutta mä luulen. Sirseiko, Sirseiko. Joo, mutta ei se kuule. Ei se kuule. Ei se kuule vielä. Se ei näyttänyt, että kenenkä kuva se poltti. Oli se Olli, se oli se mun... Ei, Ollin se vaalimainos. Se oli ei Ollin se vaalimainos. Näyttänyt sitä. No vittu, Sen olisi Kosander, pitänyt, avaa jos se silmät. Hei. Kosander, avaa. Hei, Pena, näytä avaa silmät. Suuri. Kato nyt uudelleen. Kenenkä kuva siinä on? Näetkö nyt? Olli te Molli Hakala. Molli Hakala. No nyt, joo joo. Oi saakka, nyt lähti toinenkin Molli polttoon. Ei perkele. No niin, joko näkyy Kosanderi sullekin, Pena? No se nyt oli, mutta kun äsken se vain heitti tuohon, että ei siitä saanut selvää. Joo. Mutta nyt muistatta, jos vierailette Auschwitzissa tai muualla, ei, se on eri mies. Huomenna kuulla, onko Ollilla huomenna live, niin kaikki me ollaan niin saatavilla. Ei vaan.